Ihan kuule kulta pieni, mun on pakko tässä rakkaani tunnustaa niinku mies miehelle, et jos rehellisiä ollaan niinku nyt yleensä ollaan, eks niin? Älä se perkele! Ai niin, tää on ollut kerta kaikkia uskomattoman upea ja mahtava kokemus ketkutella letkulerpalla. No varmaan joo! Tai sitten rahkeissa pömpöttämässä ja välillä kuule kokonaan ulkona, kun tytöt tunkee tippiä tangapökiin. Joo. Samoin kuin jumala. Pojat. Vähän se kun vilauttaa karvasta kankkua, niin heti on joku hompsa hiplaamassa. No en varmaan tuu kyllä hiplaa niin. Et mulle ei oo ees hetken rauhaa, ei minkäänlaista, vaikka sehän täs kai on tarkoituskin, eks vaan? Kun maksusta mä tein mitä tahansa ja takula kuule koko rahan edestä. No tai vaikka takaa. Helvetti kun vaan no sit riholla tuulee, kun epökas korkattiin kokonaan ne Magnum pullo Madeira-viiniä tuo pukuhuoneessa. Älä perkele! Nyt mä näytän sulle se mun tatuoinni. Eikö hei, paa nyt perkele pökset vaan jalkaan. Ai. Se on kato mulle reppana ihan sama, että millainen mela tai kuolaava kieli siellä sun lohikäärmeellä on. Vai. Mä en oo kato yhtään kiinnostunut. Eikö tässä on silmä niinku piirretty tai tatuoitu tähän navaan alle. Yli ja helvet. Tää on niinku nenä täällä Pinokkiolla. Voi kuka perkele. Lempeluontoinen ja hellä kaveri niistäis tähän nenään. No niin, voi, varmaan nyt, kaikenlaista nuhaa ollut liikkeellä. Pane nyt pois se hyvä mies tai mikä sit lienetkin. Mä halusin kaikille kuuntelijoille toivottaa hyvää iltaa, eli good evening kulkumulkut. Niin voi joo. Kaupparatsut ja keikkamuusikkokollegat ja kivan näköiset alle 65-set tai ainakin nuorekkaat kimulit kautta maan. Täällä on nyt itse iso pitkä vetokoukku nokka-akseli alias Arne Tenkanen äänessä. Niin vai sunkka tai se plödeeli kaamee karvakuonna dyykkailee roskiksi se kavereiden kanssa sillä välillä, kun me tutustutaan tarjontaa täällä seksiravintola Saturassa. Niin. Voisit sä reiskannut perkele lopettaa sen läppimisen? Ai. Mä luulin ekaks, et ne on nää mun tarralenkkarit, kun tää defää, mut se paha haju lähteekin tosta sun pensselistä. Ei. Hyi helvetti. Ja jumas kokeasi, sä oot ollut aina mulle se ainoa. No, älä nyt. Mulla on ollut muitakin tässä välissä. Missä välissä? No älä nyt hei näytä kuiteskaan, ja mikä helvetin aasi mä sulle on? Ai se ei niinku muista vai? No en. Vittu mä otan sua lutkust kiinni ja vepäsen noista sun pulisongista. Älä nyt hei. Pari karvaa niinku muistaks. Pysy kaukana. Haluutsä mua? No en nyt mitenkään hirveesti hei. On tässä vielä kato valomerkki aikaa. Silloin kun oltiin riparilla, niin saakin niinku esittelit mut sille nuorisopastorille, et loki. No. Tässä on Tuuli-Maria, ton neukone, eli Finni. Tota mä ainakaan muistan. Ja tässä on sitten ne melkoset. Voi jumala. No, tää on aina ollut aika iso koko ja paha tapainen, paitsi sulle. Niin. Kun sua mä rakastan, vittu oikeesti! Älä nauraa! Eikö mulla tuli vaan mieleen yks juttu? Jäi! Mut nää on ne melkoset vai? Ihan osuva nimitys. Oltiinko me sit samalla riparilla vai? Niin, no siitä on kyllä aikaa, no mutta ehkä sit joku vuosi. Ikinä unohta sitä, kun sä sukertelit mulle niitä simpokoit sieltä ojasta. No, ja piisit tussilla parakin seinään ison sydämen kuva. Ja siihen sitten aasiis loveän Finne. Joo, niin. Joo, kun iltasin pelottiin peito alla, kun muut nukko. Niin sä meinaat, että mä pääsin vähän niinku puristelee Finniä. Tai tekee tuttavuutta näitten melkoisten meijereitten tai hirmuhinkkien kanssa. Ei, kun mä oon Finne. Joo, Finne. Nyt kun mä oon tää duunissa tai esinyt, niin mä oon Miss Meloni. Tai no, mistä se nimi Finlandia. Ne, mut se on niinku mun taiteilijan nimi. Joo. Ja sulle mä voin olla ihan mitä sä haluat, vaikka ilmatteeksi. No älä nyt, ei sun muutakaan se. Täs voi Mika ton välillä löytää kaikkea mielenkiintoista. No niin. Niinku nyt esimerkiksi vaikka jonkun ruumiin. No se nyt vielä puuttuu. Haluutsä karkki? No mikäs, mitä sulla on siinä? Tässä suklaassa ei oo mitään vikaa.
Se laatikko oli vaan vähän rutussa. No joku kuitenkin kaikesta huolimatta on heittänyt sen rasian roskikseen. Eli tämä Koe-eläinpuiston ohjelman suora lähetysosuus lähetetään tällä kertaa täältä Helsingin hämäriltä kaduilta ja kujilta. Minun nimeni on Gösta Sundqvist ja tarkoituksena on kiertää jäteauton mukana koko kierros, eli rundi tai varvi, kuten ammattikielellä sanotaan. Rundi, joo. Ja tutkailla ekologiselta kannalta, mitä kaikkea käyttökelpoista tavaraa, eli roinaa tai rojua ihmiset heittävät näiden paskajussien pois kärrättäväksi. Eli sieltä kaman seasta voi tehdä aika yllättäviäkin löytöjä, vai kuinka jätehuoltopäällikkö Miusa Melamiin? No, muovikasseja ja pienempiä pusseita, että löytyisi miljoonia. Niitä näyttää riittävän, joo. Ja tässä on ihan ehjä nappula tossu, tai mutarikenkä. Katoppa. Joo, ja vasemman jalan varsi saapikas. Et yleensä nää niinku kerätään talteen ja katellaan keikan jälkeen, jos näille löytyis vahingossa vaikka jostakin jonkunnäköinen pari. No niin. Kun taukotupaki alkaa olla saatana kuin joku kenkä myynnällä. Ja talvipusakat on toisessa kerroksessa. Niin te keräätte talteen tai ainakin yritte kierrättämään käyttökelpoista materiaalia mahdollisuuksien mukaan. Eli lähes tulkoonkaan kaikki kotitalouksien ja myymälöiden jäte ei joudukaan automaattisesti kaatopaikalle, vaan tavara on ripustettu roikkumaan tälläkin hetkellä jopa tuonne jäteauton ohjaamohyttiin. No, me käsin kääritään yleensä kumittain ne skortsut murin päin. Todellakin, teillä on siellä näitä käytettyjä ehkäisyvälineitäkin. Joo, ja sitten kuivumaan kojelaudalle. Ne kun pesee, niin niistä tulee kuusi. Onko näin? No, mä oon säästänyt siinäkin satojelle peräti tuhansia markkoja. Ilman, että olisi toistaiseksi sattunut mitään vahinkoja. Näistä banaaninkuorista saa kuivattamaan sellaista kivaa rapeet naposteltavaa. Aha. Se on vähän niin kuin jotain perunalastoa, mutta ei niin suolasta. Aha. Vittu, kun tässä on siistin näköiset villasukat. Pistä jalkaa, siitä sukat itse. No melkein ehjät sormikkaat. Tuo pena teki näistä pullonkorkeista saatanan siistit kaakelit sinne saunan suihkuhuoneessa. Kaakelit pullonkorkeista? Ja ne omakotitalon kattotiilet on tehty tyhjistä kaljatelkeistä. Oikein kunnon vanha ajan peltikatto perhaan. Joo, mutta mä yksin saa sitä senkkiä tai lipastois niin, kun mä eikä kerrit ne alle, kun joku taulapää on saanut ne jalattiin. No helvetin, helvetin hieno empire tanssi Biedermeierin sohvakaluston, kunhan kirjahylly tai kaappi, siellä nyt kuitenkin lojuu. Joku heittänyt pois sellaista. Mun on pimeästi vaikea sanoa, että olisiko se kovinkin aasmukas. No, mennään katsomaan. Mä veivaan mä feneritkin ja heitä varashälyttimen päälle, ettei käy niinku Tumille ja Stumpille. Kärry varastettiin sillä välin, kun skuudin tonki lehtilaatikko. Te aina käytte katsomassa lehtilaatikot saman tien. No, me otetaan sieltäkin yleensä talteen ainaskin aku, naku ja nakkelehdet. No niin. Sit kaikki korkeajännitykset. Koitas penat osta noita varkkuja. No, siinä olis aidot apassa. Ne on melkein kuin uudet farmarit. Niin se joku vetskari vähän jumissa. Mä sain pullon pois kerätty pikkasen tän puolin. Mitä sun on siinä viinaa? Tää maittuu kissan kuselta ja koiran paskalta. Mut menee päähän kun metrinen aukko. Sä et siis suhaa enää tänä iltana, jos on kerran tullu otettu. Mihkä se Makkonen meni? Tai se uus kaveri, se Toni? Selleen sijaan on pua pitkä nahkajankun, tai se on se blazeri, missä on leveet kaulukset. Et piti heti mennä peilaamaan, et miltä se näyttää. Mites ne farkut sulla nyt, saat sä päälle niitä? Ei nää farkut, mä oon vittu ainakaan haalareitten päälle. Se ois hyvä, kun ois peräkärs joku sovituskoppi, niin ei aina tarttis tästä kadun riisua. Meinaat siinä ottaa haalarit vaikka. Eisköhän se Makkonen sieltä rapust mitään peiliin. Mapeen jaulu duunas ite sen vetokoukun kiesi ja sit sellasen suihkukaappiin fillarit talleet. Se ei maksanut mitään muuta kuin vaiva. Puhut sä Svenkulle siitä vetokoukusta? Vajerista on se huono puoli, että se pitää sitten olla koko aika kireellä, ettei se koppi rupee heijaa.
No sen verran kato fyllassa, ettei tuu kalsaa. No katokaa, se on vähän. Kun ei nää verkkosukat on mitkään lämpöhousut. Älä perkele. Mä no, voisin kyllä sulhaasi hoitaa vaparin tonne verhon pää. Niin ja kyllä heitän kotikeikkaakin, eikä maksa paljon. No pannaan korvantaa. Kiva. Niin kuin sunkka sanois. Sitä mä en sit tiedä, että miten se käytännössä hoitus. No. Mut mistä sä mulle se aasinimen oot keksinyt? Et sä muista. Joskus nuorempana tsalina mua sanottiin aatsiks. Ja tuleeko se sit niinku siitä vai? Mikä? Siis se... kaat mun on pakko purasta sua, jumas. Älä nyt tee perkele. Nyt oot mulle mieliks. Hei please, pelasta pikkunen Mirja. Pule mua tai mä puren sua. Koita nyt perkele, pysy hei pystys. Kiusaisit noit muitakin välillä, hei kato, mä oon duunissa. Ei teitä. Nyt kerät ne kimpsut ja kapsut ja stikkaat lollot takas liiveen ja jätät mut rauhaan. Ihan oikeesti hei nytte. Toi karatepukunen poke katteli jo äsken vähän siihen malliin, et sekin käy koht muhun käsiksi. Kato nyt mitä mulla on täällä. Nami vai mitä? No iso se on kyllä. Sä oot ihana kun sä suudut. Anna pidä sua kädestees kiinni. Vaan nyt ne näppis pitää erossa meikäläs. Ai se ei hollakaan sun käsi. No ei todellakaan. En mä yleensä pidä handuun housuus. Siellä on muutenkin ahdasta. Mä tunsin sen sun mummoskin todella hieno ihminen, eks vaan? Mun mummo vai? Niin. Se oli hyvä, Friidu. Miten sä siihen sit tutustuit? Mä aina kuulin silloin tälleen tuurasi yhtä vossikkaa tai noin taksia. Eikö se oli jossain uimastadikan siivoojana ja selänpesijänä? Olihan se varmaan siellä. Niin, sieltä. Mä sen usein kuitenkin kävin poimimassa ja kuskasin kotiin sinne Bengerkadulle. Joo. Se tykkäs sit istua siellä taksi takapenki. Huuteli vaan, että aja poika, aja ja mä aja. Se oli kyllä se tyylistä vähän. Ja mei synkkas kuulemma. Kuule muuteskin tosi kivasti. Etkä sä mitään räpeltämään. Sääli, et mua ei sit kuitenkaan ne humputtelemista kiinnostanut tai tytöt yleensäkään. Mut puhuttavaa kyllä riitti. Sulla tota juttua tulee yleensä kyllä. Ai et me sit jaksettiin kuule juoruilla ne kaupungin kaikki juoru. Et kuka oli nähnyt kenenkin kanssa ja mitä tekemässä. No varmaan, voin uskoa. Niin, silloin ne suku. Sukupuolitaudut hoitu vielä klinikalla. Ne. Nykyisin voi olla vaikka hengenlähtö lähellä, kun vieraitten kanssa vetelet viikseen. Nää, minä vetelen vieraat. Et näinhän se maailma muuttuu. Ne. Vieläks sä ajelet ratikkaa? No joo, silloin tällä tulee kuskailtu. Eikö se mummo hommannut sen viran sijaisuuden, kun ne katsovat, että hän on liian vanha liikennelaitoksen aktiivipalvelukseen? Mistä sä tollasta oot mukamas kuullut? Kuulinpahan vaan. On siinä osittain kyllä perä. Kato, kun meidän suvussa on musiikki niin kuin verissä. Niin. Et mummo veteli sit niitä sota-ajan värssyä sieltä kuskinpukit kovalla ja kuuluvalla äänellä. Viki viki vinkalla, kytö kytö kaasulla, ajetaan kuin puuhella voimalla. Joku tietysti valitti pääkonttorin pojille, et mummo siirrettiin sit sinne Koskelan halleille koulutustehtäviin. Lähinnä koeajajaks, kun silloin 70-luvulla tuli just nää nykyiset sporat liikenteessä. Niinhän ne tuli. Vaikka kyllä mäkin jouduin silloin alusveivaa vielä vanhal 5-5, missä oli vanerilattiat ja puupenkit. Eikä se pysähtynyt kuin väsyttämällä. Käsijarrus kun kiskasit, sellainen rautakanki raapi maata vasten, et kipinät vaan singosta. Ei tota skopea olis tänne kannattanut raahata ja roikotta. Paska mikä paska. No mikäs tässä on vikana? Tuski ois mikään tyylihuonekaan. Helvetin painava ainakin. Lähinnä mun tulee mieleen tavalliset työmaaparakin polttamalla tu metallinen peltikaali. Tää on vissi jotain metallia. Kun ovissakin on noin numero. Saatte Mäkkosen kanssa kantaa tätä takas sinne pihan perälle. Näitä me ei kuljeteta ilman erillistä sopimusta. Ja se maksaa maltaan. Saasko tästä tehty sit vaikka sen sovituskopin? Pyörät mä alle ja koukku kiikiesiin. Tämähän vois olla hyvä. Tässä olisi kaikille oma koppi, vaikka vähänkin luodat. Voi vähän.
Koitas Pentti piruttas kiemurella sinne kaappiin, niin katsotaan kun se käy. Anna nyt olla. Mä en sitä nyt oikeesti tarkoittaa. Sinne mahdu kuitenkaan. Älä hyvä mies ota kaikkeenkin kirjaimellisesti. Ja nyt hopi hopi ryminän roudaat tätä rotiskon vittuun tästä keskeltä katuni. Päästään eteenpäin. Otat sä vähän päästä kiinni, tulee kohta kiirus, kun muuteskin ollaan jo myöhässä. En mä yksin saa tätä kannattua. Toni jäi hissin kanssa kerrostaan. Mitä helvetti? Ja nyt vasta kerrot mulle, et kossa jäi snoukkeen. Niin, joo. Väität sä tosiakin, et sä sait mukavas pari pinnaa vaille täydet pojon niistä jätekuljettajakurssin loppukokeessa. No vielä vakava naama. Vittu, sä valehtelet. No enkä valehtelet. Se oli kato siihen aikaan vielä niinku vanhanmallinen se loppukoe. Piti vaan panna lasti oikeeseen ruutuun. Jätehuoltopäällikkö Miusamelami, kuinka monta täysin näistä tällaista jäteastiaa tai roskalaatikkoa tällaiseen valtavan kokoiseen jäteautoon tai tuonne konttiin kaiken kaikkiaan mahtuu? Tässä on jo kohta 2-3 tuntia tungettu tavaraa sinne roskaan kuljetusauton ahnaaseen nieluun. Tosin hyötyjätettä on toki korjattu talteen ja ripusteltu ympäri autoa. Tiedätkö muuten, mistä se Miusan nimi tulee? No, enpä voi väittää tietäväni. Se on niinku lyhennys mun etunimistä. Mika Uolevi Jussi. Tai Jusa. Et jos sä oikein nopeasti ne nimet sen peräkkäin, niin se kuulostaa sit Miusalta. Mika Uolevi Jussa, Miuole, Jussa, Miusa, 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 Miusa. No niin, tulihan sekin asia sitten selvitetyksi. Mut montako kuutiota jätettä tällaisen autoon mahtuu? Kysyt sä multa vaan? No, kyllä. Tuleeks mitään lisävinkkiä? Joku 3 pisteen vyhjä? Tai kuin tarkasti se pitäisi tietää kuution tarkkuudella? Good morning, mummat! Joo, se on ihan hullu akka, kun munkin pitäis kuule välikääristä pökkimässä. Sun akkaa niin, vai? Älä nyt. Et eks ookin kauheeta vai no mitä? No on, jos sinäkään takkaa niin, pökkimässä. Mut pidetään me miehet vaan toisistamme toistemme puolta, niin päästään paljon helpommalla. Älä nyt tule vielä äile. Mulla on nyt kämpi niin kiva kaveri, yksi Räisä Marko, oikein PST-mies. No eli pesee siivoo ja tiska ja no muutenkin kätevä käsistä. Ai ja. Se teki mulle tällaiset killuttimet metallirenkaista. Oho. Kun mä saan vaan patukkaa teetettyä sen reijän, mihinkä sit voi ripustaa nää rinkulat. Älä nyt helvetti tommosia nää ripustele. Ai kun nää on nyt popets ja meidän kerhollakin on joka hepulla hepinvarris reikä ja ryhäväri lippissa. Kun pää ajeltu paljaks, ne on kyllä söpön näköiset, ne on sun lenkkat. Tykkääks sä näistä? Niin, kun iso toi tarra kiinty. Se on kiva väri, tollanen vaaleen punainen. No mä oon vähän käynyt lenkillä, kato kun kesä tulee ja kroppa pitäis olla kondiksessa. Niin. Et pajuritan tilhi hommas mullekin sieltä postilaitoksen varikot tornado-lenkkarit. Ai jaa. Joo, mä saan vielä kunnon henkilökunta-alennukset. Et ei enää tullu maksaa edes 60. Niin, 59,90. Ja pohjalliset makso 2 markkaa. Mut ne kannatti kyllä ottaa, kato kun näissä on aika ohkanen tää solukumipohja. Niin on ja. Mut pito löytyy kun formula renkaas. Tässä on sulle se slipari tai vatalippu, niin pääset nauttimaan vähän rohkeammista esityksistä tonne verhon taa. No kiva, kiva, joo. Oisitteko te halunnut jotain juotavaa? Joku drinkki tai sarviolutta? No ei repe ainakaan mitään tässä. Niin, mut repe joutuu sit tilannejuoma tai sun pitää hakea ne tuon baarista, kun mulle ei enää tarjolla. Joo, joo. Tai mä en saa mitään juomia ulos, kun mä oon kuomaan niin fyllassa. Kyllä sä aika fyllas oot. Mitä sitten? Kysy vaan.
Luulisin, että niillä olisi muutakin tekemistä kuin kylätä, että missä mennään. Se on kyllä totta. Kun mä oon kuitenkin esiintyvä taiteilija ja pakko mun on seuraa vuoksi ottaa välillä vähän itsekin, ettei asiakkaat tuu epäluuloisiksi, kun me koitetaan niinku juottaa niitä, että ne uskaltais ostaa tiketin tonne takahuoneeseen. No siinä vaatii kyllä pienen tymään ennen kuin... Eiks se näin oo? On. Mitä? Sano nyt sinäkin asiat, eikö se oo vähän näin, että korot haukkuu, kun mut karavaani kulkee. No ainaskin sulla on kunnon kyttyvät. Sikäli vaan sääli, että mä en oo mikään kamelikuski. Selvitä. Hyppää jatke satuaan, niin katsotaan, et onks susta mihkään. Ei, älä viitti nyt. Vai onks se tää Reppureino uus poikaystävä, hä? Älä nyt. Ruoka menossa astuu helvetisti, kun pikkasen vaan viittiin tonkin näitä pussukoita. Niitä riittää pussukoita. Täältä löytyy melkein mitä tahansa. Aluks mullakin oli kyllä kaikkia mahatauteja ja krooninen ripuli, mutta pikkuhiljaa siihen sit niinku roppas tottuu. Siis mihin? Niin, et ruoka pysy sisällä. Jaa. Haluutsä maistaa? Tää, en minä. Tää on joku makkara tai mikä lienee. Mikä lienee, joo. Ja vähän putsaa sitä niin, ettei näytä niin yökättävältä. Sulla on joku oikein tämmönen hieno veitsi siinä. Mulla tällainen sveitsiarmeijan linkkuveitsi on ihan ehdoton näissä hommissa. Katotsä mitä siinä pöytiämpärissä on? Täällä vai? Niin. Onks se maali vai jotain vanukasta? En minä tiedä, mistä mä se... Tälleen vaan rohkeasti maistat. Tätä vai? Niin, vai miten ne sanoo, että kaikki mikä ei tapa on sit lohtua ja lääkitystä. Tai jotain sinne päin. Niinhän ne sanoo, joo. Niin, no niin. Nyt löytyy melkein ehjät teatterikiikarit. Melkein ehjät. Ei noista puhuta kuin ne linssit. Sun kannattais kyllä laittaa rukkaset käteen, kun pengot niitä pussiin. Niin, mutta jos sä syöt täältä jotain, niin mitä väliä silloin? Svenkku tai se meidän ylipäällikkö kertoi, että yksi erosas pedellä olisi kerran monta kiloa jotain ihan hyvän näköistä jauhelihaa. Täältä vaan? Joo. Se vei sit sen Glentin himaa ja ajattelin kerrankin yllättää vaimon iloisesti tekemään safkan valmiiksi, kun vaimo tulee väsyneenä duunista. No. Spede paistoi sit lihapullat ja keitti perunat ja sit kun ne siinä kaikessa rauhassa söi sitä safkaa, niin yks kaks se huomas, et kun vaimo takelteli siin toisen puolen pöytään. Et sillä oli niinku joku pala väärässä kurkus. Niin. No se sai sit öklättyä sen siihen lautaselle, niin perkele siihen klapsahti kuule kokonainen irti revenny etusormi. Missä oli vielä joku ammattiliiton hopeinen sormus sen sormen ympärillä. Hyi helvetti. Mullakin kesti jonkun aikaa ennen mä taas aloin haalimaan himaa näitä elintarvikkeita, kun Svenkku kertoi tämän jutun. No en yhtään. Ja se on ihan tosi juttu. Onko näin? Pena voi todistaa, kun sä veit sen, sit sen sormen sinne kyttälaitokseen. Niin. Sellaisessa pienessä muovipussissa. No tarkkana tässä on oltava kuin porkkana. No ihan varmaan, joo. Mut kokeneempi skundi osaa kattoo jo silmällä, ettei työnnä suuhun, se on ihan mitä sattuu. No joskus on joku spurkumaan mun laatikon, kun me ollaan kipattu sen tonne kaukaloon. Niin. Mut yleensä tässä on kuski tai teamleaderi, niin kuin nykyisin sanotaan. Mikä se on teamleaderi? Niin. Suoritetaan esilajittelua ja seurantaa. Tässä ei se aina mies ja katsoo, mitä tuonne menee. Aika tarkkaan me tiedetään, mitä tuonne nielu on menossa, vai mitä miusa? Eikö se näin oo? No, nyt kun väkeä on jouduttu vähentämään, niin tietystikään se kontrolli ei ole ihan yhtä tiukka kuin aikaisemmin. Ja tää vaan tiedoksi kaikille päättäjille. No niin. Pitäis vähän ajatella näitäkin asioita. Ettei vahinkoja sattus, tai enneksi on liian myöhäistä. Näistä turvahaalareista mulla olisi sen verran huomautettavaa, että vaikka tää väri on ihan ok, sama kuin materiaali, niin taskuja voisi olla enemmän. Niin voi. Ja sit näissä voisi roikkuu vaikka vaijerin varas joku pilli. Pilli? Niin. Niin sä voisit hätätilanteessa hälyttää apua. Aha. Vähän niin kuin veneessäkin, kun on ne pelastusliivit, missä yleensä sit joku pilli on siinä narun päässä. Jaa. Niin kun sulla on kone käynnissä, niin sä voit huutaa tuot makasiinin tai kasetin sisältä täysillä, eikä mitä kuulu tänne ulkopuolelle.
Vai niin? Eikä siinä kovin kauan aikaa, kun se koura puristaa 10 000 tonnin voimalla ilmat pihalle. No. Tän liikistää kuin rusina sitä peräseinää vastaan. Aha. Onneksi uusimmissa autoissa on kauko-ohjattavat jätteenkäsittelylaitteet. Et se ohjaanpaneeli on siinä avainperässä. Ainaskin on ja off-kytkin. Anika! Anika! No joo, se on lottovoitto työntyä suoleen, vai mikä sä tykkää tää, kun tulee mulla mieleen aina lauantai-iltaisin Radiomafian koe-eläinpuisto? Pääs keglo libes, kun ei se ollutkaan tubes. Tää on niin Oskari tai Kari, tai sit Oskar, mun viheltävä jänis, tai sit mun koheltävä penis. Silloin klesa kipee, et se on vähän pötkällä. Makalösi jo viheltelee. Kyllä se koht lähtee taas loikkiin. Se menee niinku doing, doing, doing. Koe-eläinpuisto, keräile koko sarja, kun tulee lauantaina. Mulla on pakaratkin ihan mustelmilla, kun eilen oli taas se Riding Friday. Riding Friday? Niin, kun meillä on joka perjantai-ilta Henttiklubin laina se härkäsimulaattori. No voi perkele. Että asiakkaat voi kokeilla, että miltä tuntuu ratsastaa raivolla härällä. Ja siihen voi sit satulaan kiinnittää vielä niitä erilaisia vimpaimia ja vempaimia. No niin, varmaan uskon kyllä. Kukaan nyt mistäkin tykkää. Mulla meni kyllä koko ilta höykyttelyn merkeissä. Eikä sellaisesta rasvatusta lepettimen nupista saanut pidettyä millään käsillä kiinni. Että se oli yhtä ilmalentoa. Minkähän nupi sä oot rasvannut? Ja takapuoli on kuin tulessa. Kyllä se yksi kaveri pysyy paikoilla. Se on ihan näitä meidän kanta-asiakkaita, kun se tälläs takapuolen tiukasti siihen tappii. Ja melkein kuulee itki onnesta, kun niin tuntui kuulevan nää muuta. Lomalla hyvää pyöräitten kanssa tuulettumaan. No näköjään. Kun nää Rovaniemen isännöitsijäyhdistyksen poroisännöitöt ei ole aikaisemmin tällaisessa tanssiravintolassa käynyt. No ei varmaan Rovaniemen ole tämmösiä. Kun näihin on yleensä niinku joku jonoa, et pitäis tilata pöytä tai kabinetti monta viikkoa aikaisemmin. No joo. Mut mä sanoin, paskan marjat, jos ei raho ja lahjolta auta, niin sit on olemassa vielä se pesäpallomaila. Ei jumala. Ja täällä ollaan, perkele. Mä löin apinalle 10 kouraa tuossa ovella ja sanoin, että osta poika koko rahalla banaaneita. Se oli niin helmistyneen näköinen, että me livahdettiin kuin ketut veräjästäni viihtisämmille vesillä. No niin. Onks täällä on se illan erotiikkashow verättänyt käyntiin? No nää mikä? Mällitälli. Jaa. Veronika Svendo ja Miss Meloni. No Meloni on ainakin pyörätty. Kannahan kyppäri komppa kapanaa ilman alkupaloja ja tälle Aslakille alkoholiton tai eunukkiolutta. Joo. Alkoholiton. Mites hievataan? Vittusuklaata vai salmiakkia kuoliittuu? Talo tarjoaa. Ei tämä talo, vaan se meidän taloyhtiö. No helvetti sun kanssa. No mitä arska? No mitäs täs? Kuis kukkii. No olo on melkein yhtä epätodellinen kuin joskus nuorempana kännissä. Mä oon kato tän illan duunissa. Älä. No. Sunkka panee mut muuten kapselikuurille tai johonkin katkolle. Mitä nyt saa tänä sellaista? Et dokus näitä ohjelmia ei enää kuulemma tehdä. Onks nyt tehty joskus? Kato, kun jonkun koordinaattori äiti oli tykännyt huonoa, kun mä olin hänetkin maininnut hämärät yhteydessä suorassa lähetyksessä. Taas vai? Joo. Ja tuotantosihteereiden seksielämä ei ole myöskään kuulemma mikään erityisen hyvä ohjelman aihe. Perkele, nähä kieltä ja köykkää. Joo, kato, et tässä on meikälä. Tässä on nykyisin aika köykäiset eväät suunnitella näitä ohjelmia. Valitettavasti. Good morning, mummat.
Tai mulla on sellainen tappituntuma tai näppituntuma, että sä oot joutunut tahtomattas niinku joku ajojahdin kohteeksi. Jaa. Isojen herrojen hampaisiin. No niin, mulla samanlainen, saatana. Mun täytyy maanantai aamuna tai viimeistään iltapäivä soittaa sinne Ylelle. Yhdelle tutulle pampulle ja haukkuu sen pataluhaksi. Joo, no se vois olla ihan hyvä. Mä voin kautta rantaan kysellä, että mistä oikein on kysymys. Et onks parempi, että mä soitan suoraan kotiin sen vaimolle tai et tilaa audienssin pientä palaveria valmiin. No niin. Se yhden seminaarin yhteydessä, kun oltiin iltapalalla ja lipsautti sitten siihen viihteen puolelle, niin se piti Tarjakin selitellä omman ja lammen sinne höyrypää Erkille tai taunusmiehelle, että se uskoi, että edes oltiin oltu missään seminaarissa. Ai niin, siellä on ollut tiukat kähinät taas. Joo. Molemmilla kaulalla purtuna niin pahasti, ettei ees poolopaita peittänyt nyt pureman jälkeen. No niin. Joo. Tästä olisi hyvä vähän muistuttaa sitä yhtä dirikaa, että totuus on tarua ihmeellisempi, niin kuin sanotaan. No ei, mut siitä voi tulla sunkalle vaan lisää vaikeuksia. Antaa olla vaan, hei. Ei, kyllä mä sun. Kato, mä voisin tässä nyt esitellä sut ensinnäkin kaikille radiokuuntelijoille. Eli tää Tuulispää ja Touhottaja on mun hyvä ystävä jo tuot vuosien radio takaa. Kulli Oulu, alias isännöitsijä Granström. Ole. Ja tässä on Repe, tää Reppu Reiska. Mikä toi? Ette ole ehkä aikaisemmin tavannut jostain kumman syystä. Ja sit Olli, hei, käännös vähän ympäri. Saanko esitellä? Miss Meloni, eli Melkoset. Tuskin mun tarvitsee sen kummemmin selitellä. Mistä kaukaa kampojan tänne satulasaluna saapunut? Jumalauta, tehkääs tilaa näille kaksosille. Se on hieno homma, kun patiat tulee samassa paketissa. Niin se on jo. Ai nää on ne Melkoset. Mun täytyy kädestä pitää sanoa päivää jokaiselle vuoron perään. Enemmän niinku siellä oikein niitä riepuja alla. Kattonut sieltä äsken justakin. En mä nyt tietysti varma voi olla, mut kyllä se kultaharkot mun mielestä niinku näytti. Kultaharkot? Ikinä en mä luonnosta nähnyt muuta kuin kumissa. Tarvitsä taskulampua? Jos mä käyn hakemassa se hansikasokerros taskulampua. Kyllä mitä, sammuta nyt jumalauta sun silppuri. Älkää kipatko niit laatikkoit, kun täällä on mies olla. Venä perkele, sä oot tulla ite tänne sen taskulampun kanssa tonkimaan. Autas vähän, ettei jalka lipeä, niin mä tuun pois. Ei siellä mitään kultaharkkoja voinu olla. No mun mielestä oli. Mäkein tästä on kuin pari vuotta, kun yhdestä pankista oli vahingossa viety joku setelisäkki suoraan roskikseen. Siitä oli lehdessäkin pitkä kirjoitus. Ja ne sai sitten kuski ja apumies pitää ne rahat, kun ei voitu näyttää toteen enää siinä vaiheessa niiden rahojen alkuperää. Yli 4 miljoonaa. Et kyllähän tietysti metalliromun joukossa vois löytää vaikka kultaharkon. Ja näillähän kuulemme nyt pankkeja piisaa. Pitäskö se poika pistää vielä penkomaan tätä paskaa? Pannaan sinne. Toni, hei! Tuus vähän täällä käymään. Niin, mulla olisi sulle pieni erikoistehtävä. Hyppääs tonne kaukaloon, niin mä kerron mitä sitten tapahtuu. Tässä on ne hiipasukytkimet, tosi herkät nää namiskuukkelit. Mä vahingos nojasin olkapäin tähän koteloon, kun koitin kurssia tuonne kaukaloon. Kato tuon auton alta vielä. Mut se on nyt siinä valmiusasennossa se hätäkytki. Tais ottaa vaan tästä edes lisää roskaa siihen keräilysäyreen. Vähän vois kyllä aarasta olla Tonilla. Onko näin, ettei se vaan ois joutunut jo siinä prässin väliin? Kuuluuks sä sisät mitään? Ei tää talakautta kuule mitään kyllä. Vittu kun piti talvella hitsata umpea se tarkistusluokka, kun sieltä puhuis niin ilkeästi kylmää ilmaa tonne hytti. Et nyt ei päästä sieltäkään tsekkaamaan, mihin se makkonen loppujen lopuksi joutuu. Luulet sä, et happi riittää sen aikaa, kun saadaan hälytettyä apujoukot paikalle.
Nyt pitäisi olla perkele se kännykkä tai edes kenkäpuhelin. Mikä se hälytysnumero on nykyisin? Onko se just tää 911 niinku telkkarissa? En mä sitä muista, mä oon sen verran kukis vielä siitä äskeisestä. Tässä on tää taskulampu, et siellä auton alla on niinku joku luukku, mut se on lukossa. Niin, joo hei, se on vipuvarren vaihtokanava. Voisko sieltä kautta yrittää? Mulla on takin taskus kyllä se avain. Aha. Mikä se hälytysnumero on nykyisin? Hälytysnumero vaan. Joku vois tilata palokana. Se on 112, onkohan tää lähellä puhelinta missään? Sieltä vaihtokanavasta voi saada koittaa vetää pojan pois. Tai se mitä sit on jäljellä, jos se on joutunut prässiin, niin ei siinä oo paljon kaapi, missä mahtuu melkein tikku askiin. Vai niin? Kuka menee, Miusa vai tämän toimittaja? Minä vai? On muuteskin niin heikko sydän. Kyllä mä meen. Pidätte vaan tätä mikkiä sen aikaa ja neuvotte, mitä mun pitää tehdä. Joo, ja sit siinä on muistaakseni joko oikealla tai vasemmalla puolella joku vipu, mistä pitää kääntää. Kummalla puolella? Johonkin suuntaan. Johonkin suuntaan. Taisi olla myötäpäivä, ei kun perkele vastapäivää tietysti. Muutenhan se varsi liikkuu sisään. Koittakaa nyt päättää, mihin suuntaan. Sä voisit näillä hohtimilla katkaista sen keltaisen, tai sen sinisen virtajohdon. Sininen vai keltainen? Varmuuden vuoksi. Se on se imu aika helvetin monen, jos kompura käynnistyy. Näet sä ne johdon? Minkä värisen piuhan mä sit katkaisen? Tää näyttää kaikki täällä ihan harmaalta, kuran peitossa. Koita räkästä niin ja sit hinkata se paska pois niistä pivoista. Mä luulen, että se on se rainallinen johto. Rainallinen johto. Aivan varma. No siis on tiivisteen tai kumiläpyskän takana on sit vähän niinku ruuvin näköinen sääntökytki. Joo, mä näen sen. Mut älä koske niihin muihin potikoihin. Yksi niistä käynnistää nimittäin uudestaan se koura. Perkele. Ja varo päätäs, jos se vipuvarsi vähänkin liikahtaa. Perkele, ai vittu. Mitä nyt aukesko se luukku? Näkyykö sieltä mitään? Jumala. Sit kun sä avaat se kanne, niin se putoo suoraan alastaan, kun ne linkut on käännetty sivulle. No mä huomasin. Ihan vapaasti voit hypistellä näitä hytkettimiä. Jaa, sinä meni, mä oon menettäni aikaa sitten tuolle Aasille. No. Mä joskus johonkin Patelein kirjoittanutkin Tuulin Marjatta Tenkanen. No. Mennäkö se kuulosti niin kivalta? No varmaan kuulostaa, joo. Sit mä voisin muodikkaasti ottaa käyttöön myös mun tyttönimet. Tuuli Marjatta Melkonen Tenkanen. Ei perkele. Niinku kyllä tää Aasike. Mikä helvetin Aasi mä sulle oon? No Aasi justiinsa. No niin joo. Aasi Taylor. Aasi Taylor. Joo, siitä leffasta mitä me käytiin kattomassa. Ollaanko me käyty leffassa? No vaikka mä muistan sit leffasta muuta kuin ne alkutekstit. Koko ajan nuohottiin siinä penkillä. Keneä kanssa oot käynyt leffassa? Se meni silloin siellä KitKatissa ja siinä pääosissa oli aina Elvis. Jemmästä nimeä enää muista. Mä olen myös entinen Elvis-fani. Entinen tosiaan. Tai toimii vielä 60-luvulla korppojen alo King Elvis Club Föreningin yhtenä johtona. No, niin joo. Ennen kuin mä muutin tänne Helsingin. Anika! No joo, se on lottovoitto työntyä suoleen vai mikä sä tykkää tää, kun tulee mulla mieleen aina lauantai-iltaisin Radiomafian koe-eläinpuisto. Pääs keglo libes, kun ei se ollutkaan tubes. Tää on niin Oskari tai Kari tai sit Oskar, mun viheltävä jänis tai sit mun koheltävä penis. Silloin klesa kipee, et se on vähän pötkällä. Vaikka olisi jo viheltele. Kyllä se koht lähtee taas loikki. Se menee niinku doing. Koe-eläinpuisto, keräile koko sarja kun tulee lauantaina. Hito hyvä, ettei sattunut mitään. Mettä oli istumaan sinne hyttiin, niin Venä saa roikkuu kahvasta loppukeita. Saat sä sen luukun takas paikalle? Oli perkeleen tiukka tää. Kuulit sä? Joo. Mikä se kaverin nimi nyt oli? Mitä? Se oli kympi arvosta työtä kuitenkin. Mitä? Susta sais kouluttamalla todellisen jätehuolto sissi. Kuulit sä mitä mä sanoin? Mikä sun nimi on? Et se on joku Jerken. Vitut ollu. Vai oliko?
Kuulit sä järken? Mitä? Meidän pitäis päästä pikkuhiljaa jo eteenpäin. Pane se luukku takas paikalle ja tuu pois sieltä auton alta. Ai jumalauta, saatana. Nää ruuvit ei pidä yhtään. Mä jään nyt jalasta kiinni johonkin koukkuun. Mitä? Mitä se sanoo? Mä en ylety hei avaamaan niitä linkkuja ja mulla on jalka pahasti puristuksissa. Jossain vipuvarren välissä. Voitteko te sammuttaa sen moottori, mitä imee mua sisään? Mitä se huutaa? Sammuttakaa se moottori! Mikä hätänä, Jörgen? Halo, halo! Tule pois sieltä autona, me lähdetään just liikkeelle. Me ollaan muutenkin jo myöhässä.